Me kerromme näistä tässä koko helahoidossa on kysymys. Minä olen Krista Rasilainen. Minä olen Poutanen. Tervetuloa seuraamaan kanavaa. YouTube, Instagram, Facebook, TikToki. No se on tietysti hyvä saada kommenttia ja palautetta siitä tekstistä ja noita kysymyksiä ja niitä tykkäyksiä, kun sitten tietää, että porukka on nähnyt sen tekstin. Ihan kiva, jos kaikki löytäisi, missä me ollaan. No Aapo, tietää, että me ollaan täällä. Morjesta! Tänään mä olen täällä työpaikalla, eli siis täällä Käänkukassa myymässä tuotteita, mutta mä voin näyttää teille, että mitä meillä löytyy myynnissä. Joten lähdetään katsomaan. Mikä markkinat nämä oli? Meidän markkinat. Joo. Niin, ne ollaan täällä siis myymässä. Ja me ollaan täällä oltu koko päivä. Ja täällä on paljon ihmisiä eri paikkakunnilta. Että me lähdetään voittajan fiilikset. Teemme tuottavaa työtä, eli pitäisi näkyä sitten meidän tuotteet ja sitten myös tuotteiden ostajat, eli tämä on myymälä, eli tosiaan niin kuin sanoin yritys, eli pitäisi saada asiakkaita yritykselle. No porukka on erittäin hieno, mutta jokainen meistä on erilainen ja ne työt jokainen tekevät omanlaisesti. Ja näitä tuotteitahan meillä on hirvittävän paljon erilaisia ja pyrimme tekemään näistä tuotteista silleen, että ne on niin kuin eri ajankohtiin ja eri juhlatilaisuuksiin ja eri vuodenaikoihin sopivia. Eli yritämme niin kuin katsoa sitten niin kuin tilanteen mukaan näitä tuotteita. Marita Forsblom, kuulumatto, 41 vuotta ollut työelämässä. Hablando solo de ti, ven y devuélveme al fin la sonrisa que se fue. Una vez más tocar tu piel y hondo suspirar. Recuperemos lo que se ha perdido. Regresa a mí, quiéreme otra vez. Borra el dolor que allí te me dio cuando te separaste de mí. Dime que sí, yo no quiero. Ja jos kiinnostaa, niin käykää ihmeessä tutustumassa meidän Facebook-sivuihin.